Litium-ion-akkuja on kaikkialla. Puhelimessa, kellossa, hammasharjassa, aikuisten ja lasten leluissa, akkuporakoneissa tai jossain isommissakin laitteissa. 2/3 akkupaloista syttyy nimenomaan silloin, kun niitä akkuja ladataan. Akku voi vaurioitua esimerkiksi kun se putoo tai kostuu, mutta oireet ilmenee vasta kuukausien päästä. Sen takia turvonnutta akkua tai sellaista akkua, mikä lämpenee erittäin paljon ladatessaan, ei pidäkään ladata. Tai käyttää laturia, joka on jo rispaantunut tai muuten rikkoutunut. Akkuja täytyykin ladata aina valvottuna. Onkohan teidän kotona esimerkiksi teini, mikä lataa puhelinta yöllä, sängyssä tai jopa tyynyn alla? Sähköpotkulautoja, sähköpolkupyöriä, niitähän tekisi mieli ladata yöaikaan eteisessä. Mutta se eteinen on se ainut reitti tie turvaan. Tällainen akku voi räjähdyksenomaisesti syttyä ja palaa erittäin voimakkaasti, ja se eteinen on se ainut reitti tie turvaan. Jos kaikista varotoimista huolimatta akku syttyy palamaan, niin tärkeintä on välttää savukaasuja. Akkupaloista syntyneet savukaasut on erityisen myrkyllisiä. Akku sisältää itsessään hapen, jota se tarvii palamiseen, ja oikeastaan ainoa tapa sammuttaa se on jäähdyttämällä. Pienet akkupalot voi yrittää pukuttaa veteen. Kun akkupalon aktiivisin vaihe ja tulisuihkeet on sammunut, voi sen siirtää esimerkiksi kattilaan ja siirtää turvalliseen paikkaan, esimerkiksi pihalle. Jos akkulaite on niin suuri, että sitä ei voi sammuttaa, voi erillisellä akkupalopeitteellä peittää laitteen. Se ei sitä sammuta, mutta se ehkäisee palon leviämisen viereisiin pintoihin. Ja ainoa oikea tapa on lähteä pois rakennuksesta, sulkea ovet ja soittaa 112.